No niin, morjesta, vaan me pelataan Minecraftia ehkä ensimmäistä kertaa mun kanavalla. Me pelataan tänään hivemc.eussa sellaista, tähän pitää tää arcade. Pelataan täältä sellaista peliä kuin Music Master. Odotan. Tää on niinku sellainen hieno peli. Oho. Tässä on tää alkuparkour. Mä joudun odottaa vielä se 43 sekuntia, että tää peli alkaa. Yritän tätä normal parkour. Parkour-taidot jossain. Parkour-taidot on oikeesti jossain lähtenyt kotoa. Teiks mä oon vaan ruostessa. Joo. Tää on ties mitä parkouria. Oho. Mä en oo, siis kattokaa nyt on easy parkour. Mä en pääse sitä. Huono. Tutorial started. Mä oon tainnut jotenkin disaploida tän. Tai sitä vaan bugaa. Eli tässä oi. Mä vähän luulin, että mä oon disaploinut sen. Tai sitä vaan bugaa. Joo, mä oon disaploinut. Tässä on niinku sun pitää, no eiköhän se tuu Jolly Christmas. Eiköhän se tuu selväksi. Niin, tälleen, siitä. Pitää niinku tehdä tälleen. Ja se, kena loppujen lopuksi eniten pisteitä voittaa. Tässä pitää olla. Mä oon pelannut tätä pari kertaa, mutta mä en oo ihan suoraan sanottuna, mä en oo hyvä. Käytin mun ton. Nyt. Noi. Siitä hankitaan näitä eikä. Multiplayer meni vähän. Siitä tulee. No ei mäkään. Oi nyt on oikein iso kunnon iso pistemäärä. Tuun pelaa niinku pari matsia tätä nyt tässä nyt tällä videolla. Ja ne loppu sit siihen. Valito. Sellainen pistemäärä. Game over. Thanks for play. Ja mä olin loppujen lopuksi nämä 3. Miten kun tuolla lukee, että mä oon niinku ästenä voitti toi. Sitten näytti, että mä oon toka toi. Yritetään vielä täältä. Vielä yksi roundi, sitten lopetetaan tää video. Mä en osaa parkourta yhtään. Apua. Noi. Yeah, did it. GoPro. Tässä mä tuun mokaamaan. Mitä mä en. Niin, se faili tulikin. Mä olin silleen, miten mä en mokaa tässä. Tutorial started. You know what you are doing, so relax.
Heippa. Mä tipun tässä oikeesti ikuisuuden. No, me joudutaan odottaa se 30 sekuntia. 25 sorry. Mä palaan sitten kun me ollaan tapesi ylhäällä ja pelissä. Mä palaan kohta. No niin, nyt me pääsi tänne. Power up, can you beat Niitä. Miten huomaatti, mä oon hyvin surkea tässä pelissä. Jos on joku tällainen rauhallinen biisi, niin kuin äsken. Joka ei tosta. Se muuttuu sujuu. Ei tällä. En on tekee hyvä tällaisessa. Ylipäätään hyvä missään Minecraftin pelissä. Hei, mulla on muuten tää. Injessani. Sori, mun piti käydä yhdessä paikassa, mutta eikä se ollut siinä. Kiitos kun katsoitte. Painakaa tykkäys.